Siis täällä on mielettömän paljon puita. Täällä on mäntyjä ja kukkia, pataja, siteriä, lehtipuita, raudallisia, kiukkoita, tervasleppä, harmaleppä, haapa, pihlaja, raita, tuomi, metsälehmus, vahtera, tammi, saarni, jalava, palsami, täällä on ruumiita. Harmaa pihla, siperian pihta, Euroopan lehti kuusi, siperian kuusi, oka kuusi, hopea kuusi, sambra mänty, ikinä kuulukaan, makedonian mänty, Douglas kuusi, hevoskastan ja visakoivu, punasaarni, koriste, omenakuu. Mulla on se. Lähetä katto, Kari Niemen arboretum, Lanupuistoon.